Tervetuloa hyvin rauhoittavan lähikuiskailuvideon pariin. Mä kerron teille rauhallisia mielikuvia ja ihania tarinoita semmosista maailmoista, jotka saa sut rauhoittaa. Sä oot maailman turvallisimmassa paikassa. Sä oot hyvässä, rauhallisessa paikassa. Maailman murheet ei sua juuri kosketa. Eikä mikään sun ajatuksia häiritsevä asia pääse läpi. Sä oot läsnä mun kuiskailussa ja mä pidän sua sylissä ja turvassa tällaisella rauhallisella videolla ja annan sun levätä mun läsnäolossa. Sun ympärillä kaartuu nätisti punottu pieni heinäinen pesä. Sä oot kietonut hännän nypkänkin itsesi ympärille ja sun silmät on kiinni. Sä tiedät, että on talvi ja siellä on korkeat hanget, isot nietokset, jokainen puu lepää lumivaipan alla. Lunta on nyt jo paljon, mutta sitä sataa koko ajan lisää. Sä oot pienellä kerällä siellä heinäisen pesän sisällä. Ja sen pesän ulkopuoli on kaivettu sisälle, syvälle sammalmättään sisälle. Sen sammaleen keskellä johtaa pienen pieni tunnel, josta vain sinä, pieni hiirulainen, mahdut sisään. Sä oot kaivannut sen niin ovelasti, että sinne on sisään tuloaukkoja. Kaksi pientä vaarapoistumistietä, jos vaara jostain syystä yllä. That's it.
pois seinämälle. Siellä on avun neulasiin pisteltyjä puolukoita, mustikoita, tatteja. Sitten siellä on kylmässä pakkasilmassa kuivatettuja orakkaita suppilovaaveroita. Sä löysit myös villivadelmia. Ja ne villivadelmat on aseteltu nätiksi pieneksi kehoksi sinne vasempaan reunaan. Ja siinä oikealla on iso huone. Aivan täynnä tammenteroja. Niitä tammenteroja on kymmenittäin, sadoittain. Ne on siististi isossa kasassa toinen toistensa lomassa. Ja niillä elää oikein vallan mainiosti läpi pitkän talven. Ruokavarastot on siis kunnossa. Sellainen syvä pieni autuus hiipii joka soluun. Siellä tuvassa on ihan pienen pieni kurkistus auto, josta voi pistää nenänsä ulos, jos haluaa noukaista, että kuinka kylmää ja märkää siellä on. Onko siellä vielä talvi vai onko jo kevättä ilmassa? Mutta juuri nyt ei tarvitse mennä minnekään. Voi vaan käpertyä syvemmälle kiepille. Jatkaa unia. Samaan aikaan, noin 50 metrin päässä, kolosta kulkee vanhaa mies keskellä lumisadetta. Hän kävelee poispäin pienen auansa kanssa. Kulkevat aina tätä samaa reittiä, ja jos nyt kurkistettaisiin koloista ja pienistä mökeistä metsässä, niin kaikki tunnistaisivat, että se on se sama vanha mies, joka kulkee aina tähän kellon aikaan omia polkujaan. Positiivisella ja valoisalla puolella tätä hiekkaista lumen peittämää tietä. Lunta sataa suurina, valkoisina, isoina juteleina. Ne peittävät nopeasti alleen vanhan miehen askeleet ja koiran jalanjäljet. Sillä lepää valkoinen paksu lumipeite. Lumi on kiertänyt myös aluskasvillisuuden pensaat ja ruovikot täysin lumen alla. Metsä nukkuu lumisessa vaipassansa. Se kerää voimaa. Se kerää voimia kevääseen.
Siskoilleen ja kanssaveljilleen, soittaa rakkaudelle ja menetylle sellaiselle myös. Mustarastas istuu korkeimman kuusen korkeimmalla oksalla ja antaa jumalaisen laulunsa lipua läpi keväisen vielä jopa vähän. Mustarastaan laulu on sellainen, joka saattaa nostaa alussa rypevän ihmismielenkin korkealle. Että mikä on tuo hullu lintu, joka tuolla kevät lumimyrskyssä laulaa. Se nostaa, se vie pois sieltä pahoista ajatuksista ja hankalista keloista. Mustarastas on sielun lintu. Se tuo terveisiä ja se tuo kannustusta, se tuo voimaa ja rakkautta. Kannattaa kevään korvalla lähteä erityisille mustarastas kävelyille illan suusta. Kävellä kaupunkialueen reunalle, missä puusto alkaa, tai kävellä keskuspuistoon tai ihan lähimetsään ja kuunnella. Kuunnella, onko siellä mustarastas, jolla on maailman kaunein huilu. Jalassa soittaa. Mustarastalla on Australiassa serkku. Sen nimi on Iso Huiluvaris ja tunnetaan Australiassa paremmin nimellä Magpie. Ja vaikka se kuuluu varislin, samasta veistämöstä peräisin kuin mustarastaan.
Suomessa laulaa samoilla sävelillä. Linnun laulu on aina uniikki ja se kertoo jostain. Se tuo terveisiä tai nostaa sua ylös silloin, kun sulla on vaikea. Se kannattaa pitää mielessä. Ne on pieniä asioita, jotka saattaa päivää piristää ja mieltä nostaa silloin, kun on vaikeita keloja. Ja silloin pitää oppia kuulemaan ne pienet hyvät asiat sieltä, mistä ne tulee. Ne tulee pienenä piperryksenä ja söpöinä nappisilminä. Metsähiiren muodossa, joka vilaukselta näkyy, kun se omia askareitaan hoitaa. Ne näkyy vanhan kumaran miehen katseessa, kun se katsoo rakasta ystävänsä siinä vieressä polulla kulkemassa neljällä tassullaan. Ne löytyy Mustarastaan laulusta. Tällaisista pienistä arkisista asioista, kun ne oppii sieltä näkemään. Eli ajattele aina, että jokainen asia, mikä sulla matkalla tulee vastaan, on lahja. Jopa ne vaikeimmat asiat. Ne vie sua eteenpäin ja tekee sulle asioita, ne muokkaa sua. Ne rohkaisee sua, ne kehottaa sua jatkamaan. Ja sä itse oot vastuussa siitä, että sä voit kokeilla ja kokea asiat hyvinä, merkityksellisinä ja hienoina, vaikka ne on pieniä. Suurimmalle osalle ihmisistä ne on vaan ihan tavallisia. Joku hiiri, joku ukko, joku lintu. Otan ne merkityksellisinä ja hienoina asioina ja silloin ne on sulle sitä. Ne tuo sulle iloa. Ne auttaa, kannustaa ja nostaa. Mä toivon sulle.